Hei kaikki, nyt mä oon täällä Merirastilla. Täällä tuulee. Tässä on äitini. Hänen nimensä on Tuula Heiskanen. Hän on minun äiti. Sitä taisi. Ihan. Tässä on minä seitasi. Ahokas seit. Täällä on kiva kyllä. Katsokaa, me mennään samalla. Tule sinne tänne päin. Minä haluan tulla tähän. Varo. Oota. Pitää mennä samalta. Niinku. Varsin näin. Aurinkoista Merilastilan tietä eteenpäin. Koska matka oli hauska niin. Päästikö Sirpalle asti onnellisesti jää. No niin. Heippa.